No niin, siinä nyt on uretaanit laitettu, eli eristeet. Tuo uusi runko on siinä tuossa otsalevyn takana täällä sisäpuolella. Että semmonen homma. Se on nyt sitten, kun se kuivaa nuo uretaanit, niin leikkaa siitä pois ja rupeaa lyömään sisustuslevyä pintaan. Se sisustuslevy on tämmöistä valkoista valmiiksi maalattua levyä, niin tää taipuu hyvin. Siellä on pikkusen kaartavuutta tuohon katon osaan. Ja sitten täytyy sauma peittää listalla. Ja tämä seinä, jossa oli se vaurio tullut siihen tuohon kulmaan, niin runkoa joutui uusimaan sinne senkin takia ja sitten kosteuksien lahojen takia. Niin tämä nyt tuo valkoinen levy lähtee, mikä on revitty jo tyroksin kohdalta, kun laitan uuden tyroksin siihen, niin taikka finvoomin, niin avataan tuohon saumaan asti. Eli otetaan raaputettava ja taltattava nuo vanhat levyt pois ja lyödään uusi levy siihen sitten, liimataan kiinni. Aika hyvällä mallilla. Nyt on sitten jännät paikat, kun otetaan pönkkiä irti, että miten siinä on käynyt, pyssyykö se siellä. Pyssyykö se siellä? Liimauksissa, en tiedä. Tätä eteenpäin en puraa, mä pistän ruuvilla vähän kiinni, katsotaan sitten.